SISU-Skedula on erityisesti korkeakouluille suunniteltu lukujärjestyssuunnittelun ratkaisu, joka auttaa optimoimaan resursseja mahdollisimman tehokkaasti. SISU-Skedula vähentää manuaalista työtä ja helpottaa suunnittelua auttamalla niitä lukujärjestyssuunnittelijoita sen lukujärjestyksen muodostamisessa. Ja koska SISU-Skedula on osa SISUa, niin ei tarvita myöskään monimutkaisia integraatioita eri järjestelmien välille. SISUSign on SISUn lisämoduuli, joka mahdollistaa tutkintotodistusten sähköisen allekirjoittamisen ja automatisoi niiden arkistoinnin ja toimittamisen opiskelijoille. SISU Analytics on korkeakouluille suunniteltu analytiikka- ja raportointijärjestelmä, joka kokoaa opiskelun ja opetuksen keskeiset tiedot yhteen. Käyttäjä voi tunnistaa korkeakoulunsa pullonkaula-opintojaksoja. Näin korkeakoulu sitten tietää, että mihin opintojaksoihin kannattaisi mahdollisesti kiinnittää erityisesti huomiota.